sitä, koska ajattelin, että siitä voisi muillekin olla apua. Ja tämän hetken projekteista. Minulle siis, minä en ole mikään ponari. Minulle lihaskunto on toimintakykyä ja sitä, että säilytän normaali liikuntakyvy. Mutta älkää huoliko, niin se teille muillekin iän myötä tulee samaan tilanteeseen. Minulla on siis synnynnäinen luustoharrastuma ja luunmurtumia ollut yli 100. Ja joutunut voittamaan siis huonon genetiikan. Hyvällä treenillä ja ruokavaliolla pystyy voittamaan huonon genetiikan. Ei ole mitään ongelmaa kasvattaa lihaksia hyvällä genetiikalla 20-vuotiaana. Siihen on ihan sama, mitä ruokavalio syö ja melkein reenitakniikkakin voi olla melkein mitä vaan. Mutta sitten, katsotaan vaikka minun ylärajan osalta, niin hahmottuu vähän tuo asia, mitä se tuottaa. Esimerkiksi minun kyynänivelissä on molemmissa ihan reilu nivelrikko. Oikeassa on ollut 3 nivelen yltävää murtumaa. Vasemmassa myös 3 tai itse asiassa 4. Viime maaliskuussa oli tuo ojentajalihaksen lihas irti sieltä luupalan kanssa, joka paikattiin. Nyt taas on käsi kuntoutettu. Ja totta kai kirurgeille kuuluu tästä iso kunnia, että ovat jaksaneet aina minua paikkaalle, vaikka välillä kyllä tilanne on näyttänyt vähintään toivottomalle. Mutta kyllä minusta edelleen veronmaksaja vaan aina kasattu. Toisaalta minun on, että kyynäniveli ei myydä tekoniveliä. Minä joudun pohtimaan ihan muita reittejä, että miten nivelikon kanssa pärjää. Ja väittäisin tällä hetkellä, että minun kyynänivelten toimintakyky ei juurikaan omalla ikäluokalle häviä, vaikka genetiikka on aika huono. Pieni ojennusvajaus on molemmissa. No sitten muitakin ylärajan murtumia tähän vähän itselleni muistiin listasi. Onneksi kaikkia ei muista. Oikea olkapää on selvinnyt vähällä. Siellä on olkaluu ja solisluu ollut poikki. Vasemmalla on ollut sitten enemmän. Sieltä on mennyt muun muassa prosessus korakoideus, johon hauviksen vahvempi pää kiinnittyy. Lapaluu on mennyt halki ja siellä on ruuveja aika paljon röntgenkuvasta muistaa. Se, mitä murtumia mulla on ollut paljon, on käden ja ranteen alueen murtumia. Oikealla en muista paljonko, mutta reilusti yli 10. Arvelin, että vasemmassa mä oon 1-2 tätä kirjoittaessa, mutta kyllä jälkeenpäin muistia on niitä enemmän, eli ihan kaikkea ei onneksi muista. Alkuun myös minulla on kämmenen luun murtumia, joskus nuorempana pariin leikattukin leikkausarvista muistaa. Jossain vaiheessa tajusin, että näiden hoito on sinänsä yksinkertaista, riittää kun ne teippaa jotensakin vähän kiinni, sormet esimerkiksi viereiset sormet yhteen. Mutta yhden tärkeän havainnon tein, jossa kynnet täytyy olla samansuuntaiset, eli sormi ei saa olla kiertynyt akselissa ympäri. Se ei korjaannu. Minulla esimerkiksi näkyy peukalossa, toinen peukalo taittuu ihan toiseen suuntaan edelleen, vaikka se murtuma oli lapsena. Eli sen verran pitää määrätä murtumia suoraksi, että sormen kynnet on samansuuntaiset, eli ei ole rotaatiovirhettä. Se on tärkeä. Pienet vinoudet tuolla luissa ei mitään haittaa, siitä tulee vaan vahvempi kohta. Ylärajojen osalta lihasten reenaaminen on helppoa. Kenelle vaan pystyy parissa kuukaudessa tekemään näkyvät käsivarren lihakset? Muutamalla reenillä viikkoa, mutta se vaatii 2 asiaa. Mitä olla tietty toimivaksi todettu harjoitussysteemi ja proteiinisaanti pitää olla riittävää. Oikeastaan siinä on ne reunaehdot tuohon, eli käsivarsien lihakset on helpot. Alarajojen lihakset on vaikeimmat, ja ihan viime aikoina vasta tajusin yhden asian. Katsotaan sitä seuraavasta videosta. Eli tajusin, että, ja tämä on tietysti avojalkajuoksua harrastavat, ja että ohut pohjakenkiä käyttävät ovat mainostaneet jo pitkään, eli ihminen normaalisti saa jalkapohjasta hyvin paljon tuntoaistia, asentotuntoa ynnä muuta. Ihminen ei ole liikkunut paksupohjaiset kengät jalassa kovinkaan pitkään. Ja kun meillä on ne paksupohjaiset kengät, niin kuin minullakin oli turvakengät aamukuudesta ilta 10, niin se asentotunto ja tuntoaistimus jäi tältä aika vähäiseksi, mikä menee keskushermostoon. Ja siinä käy sillä tavalla, että se muokkaa sitten lopulta meidän alarajojen lihaksia myös,
ja itse asiassa aivoja jalkapohjan tuntoaisti aktivoinnilla takaisin käyttöön on aivoja aktivoiva merkitys ja tietenkin takaa vaikuttaa tasapainoon ja näin edelleen. Eli tätä kannattaa monissa väestöryhmissä huomioida. Toinen asia, jonka huomasin, ja joka näkyy vielä vähän tässä, vaikka on jo paljon korjattu, eli lihaskireyksiä ei saa olla, jotka estää oikeiden lihasten käytön. Eli kun menee kyykkyyn, niin pohkeet ei saa olla niin kireät, että kantapäät jää ylös. Pitää pystyä kyykystäkin ponnistamaan niin, että paino menee kantapään kautta. Jos on lihaskireyksiä ja tältä jalkapohjasta ei tule tuntoaistia, niin iän myötä käy niin, nuorena kyllä helposti jalkalihakset kehittää, mutta iän myötä käy niin, että alaraajien lihakset yksinkertaisesti katoaa. Minä tykkään käyttää podareita esimerkkinä, koska ne tekee kaiken pikakelauksella pystyä tekemään. Heillä alkaa käymään iän myötä niin helposti, että jossain vaiheessa huomatta, että jalat jää jälkeen tai alaraajien lihakset jää jälkeen ja alaraajat alkaa vaan ohenemaan ohenemista. Mitä he tekee? No he paukattaa asiaa ratkaista sillä tavalla, että pistetään sinne jalkaprässiin kunnon painot ja aletaan vääntämään ynnä muuta. No siinähän käy sitten niin, että vammautuminenhan siitä on seurauksena ja sitten seuraava vammautuminen perää ja kierre syvenee ja siihen loppuu kuntosaliura. Tosiasiassa heidän pitäisi aloittaa tällä alaraajojen aktivointi, jotta saadaan se tuntoaisti käyttöön ja toisaalta sieltä saadaan lihaskireet pois, etenkin pohje, etureisi, takareisi, niitä on saatava normaaliin pituuteensa. Tässä minä teen, tämä on hyvä kiven päällä, tuossa minulla on ylisuuret uimatossut, mutta toimii nekin. Ja teen kyykkyä ja ynnä muuta, tässä tietenkin leikkasin pois ylimääräisiä ja tässä etureiden venytystä. Tässä kyllä niin kuin kelistä näkyy, niin olisi pärjännyt ihan avojaloa, että olisi voinut tehostaa tuota. Niin kuin näkyy, niin minulla seisten näyttää aika hyvinkin venevän tuo pohjan lihas ja akillesjänne. Mutta kun menen kyykkyyn, niin siinä paljastuu totuus, että eipä venykään kovin hyvin. Totta kai minä reinan tätä tavallista kuntosalia myös. Tämä nyrkkeilyssäkin pieksäminen avokäsiin toivottavasti ei saliomistaja näe, nimittäin kaiken merkkiset nyrkkeilyssäkit ei sitä kestä. Minultakin on pari tipahtanut sillä tavalla, että repeää ja tippuu ne säkin sisukset pois. Eli tämä tietysti vahvistaa luita, koska tässä tulee voimakas tärähdys luihin. Ja sen takia ne hanskojen käyttö pilaa sen treeni. No tästä olikin tuo kuvakaappaus äsken. Totta kai sitten myös ihan tavan painojen treeniä. Yritän nykyisin suosia alarajojen treeniä. Tuo käsien treenaaminen on minulle vähän turhakin jo tuttua lajia. Eli näitä hauviskääntöjä ei nykyisin käytännössä juuri tehdä. Aiheena esimerkkinä, jota pohtinut, aiheena yksi, joka jo ei käypähoidosta löydy ratkaisua. Miksi en laihdu? Kysymys. Joku kamppailee laihtumisen kanssa. Siihen on näyttäisi olevan kolme asiaa, jotka voi olla sen esteenä. Ja itse asiassa on totta, että moni oikeasti on ihmisiä, että ruoan määrä on matala ja silti paino pysyy yllä. Ajattelin ennen, että ne huijaa, mutta ei. Toki tietysti, jos ihminen pistetään keskitysleiritietille alle 1000 kaloria, niin kyllä sitten laihtuu. Mutta muuten hyvin rankka ja henkisesti ynnä muuta. Eli näitä muita syitä sitten, miksi ihminen ei laihdu, on esimerkiksi, että insuliinin eritys pysyy syystä tai toisesta korkealla, esimerkiksi väärä ateriarytmi. Sitten siihen voi vaikuttaa tietyt vääränlaiset kasvirasvat, jotka estää meidän solujen mitokondrioiden
energia-aineenvaihduntaa. Ne kertyy sinne. Osalla yksinkertaisesti kertyy, mitä ihminen ei voi käyttää normaalisti ravinnoksi. Omega-6 rasvahappoja, paljon sisältävät rasvat, kertyy sinne tavallaan tien tukkeeksi. Ihminen ei pysty käyttämään niitä energiaksi, nehän vaan turvottaa lähinnä niitä soluja. Sitten harvinaisempia syitä on tietysti nämä endokrinologiset syyt, tai joissakin tapauksissa tietyt kasvien lektiinit, sellainen termi englanninkielessä kuin antinutrients. Mutta mennään tähän aiheeseen sitten tarkemmin. Siinä ei pitäisi olla myöskään mitään sensuroitavaa. Eli mennään sitten tarkemmin siihen aiheeseen. Moikka!